Nyt kerron sinulle siirtolohkareista. Siirtolohkare on erittäin suuri kivi. Olen Lauri ja olen 10 000 vuotta. Siirryin tänne jään ruhtomana. Siirtolohkare on suuri kivi, joka on siirtynyt nykyiselle paikalleen mannerjään mukana. Selokalliot ja siirtolohkareet syntyvät jään etenemisvaiheen aikana. Suomen suurin selvästi näkyvissä oleva siirtolohkare, Kukkarokivi, sijaitsee Turussa Ruissalon pohjoispuolella. Kukkarokivi on minun kaverini. Nyt minun pitää lähteä Kukkarokiven diskoon.